Olipa kerran 3 pukkia nimeltään isäpukki, keskisuuri äitipukki ja pikkuinen päkäpääpukki. Ne elivät kivikkoisella määrinteellä, jossa ei kasvanut muuta syötävää kuin ohdakkeita ja kuivaa ruohoa. Tää on kyllä niin huonoa ruohoa. Tarvii lisää. Laakson toisella puolella oli toinen kukkula, jonka rinteellä kasvava ruoho oli tuuhaa ja mehvää. Sitä pukkien teki kovasti mieli päästä maistamaan. Mutta päästäkseen Laakson toiselle puolelle päkäpäiden täytyy ylittää virran ylimenevä silta. Tuon sillan alla asui iso, pahan näköinen peikko, jota pukit kovasti pelkäsi. Eräänä aamuna. Minulla on kamala nälkä! Niin minullakin. Meidän täytyisi päästä tuonne toiselle puolelle. Annas kun mietin. Seuraavana päivänä pikkuinen päkäpääpukki tuli virralle. Kip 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 kip, sanoivat sen kaviot, kun se asteli sillalla. Kuka siellä? Minä voin! Älä syö minua! Älä syö minua! Äitini on tosi lihava, syö se mieluummin. Ala painua siitä! Ja niin pikkuinen päkäpääpukki ylitti sillan. Sitten tuli äitipukki sillalle. Kuka siellä? Minä voin! Älä syö minua! Älä syö minua! Odota kun mieheni tulee tänne. Annakaa herkkupala! Apua! Okei, hyvä on. Ala painua siitä. Niin myös äitipukki pääsi sillan toiselle puolelle. Sitten olikin isäpukin vaara. Se tosiaan oli valtavan iso. Sillä oli paksut, vahvat koivet ja pitkät käyrät sarvet. Kun isäpukki asteli sillalla, sen kaviosta kuului ja silta natisi ja notkahti joka askeleella. Kuka uskaltaa kävellä sillallani? Minä. No tänne niin mä syön sut! Ai sä syöt mut! Sillä oli peikko pahan ja pelottavan näköinen, mutta iso päkäpääpukki ei pelännyt peikkoa vähääkään. Ja hän syöksyi kohti peikkoa. Ja se oli pahan peikon loppu. Ja isäpukki jatkoi matkansa ja juoksi hetkessä perheensä luo. Ja sinne pukit jäivät asumaan ja nauttimaan laadukkaammasta ruohosta. Sen pituinen se. Muuta syötävää kuin ohdakkeita ja kuivaa ruohoa. Mikä vitun traktori täällä ajaa? Olipa kerran 3 pukkia nimeltään... No sit emme muista mitä tuo ootte. Ota uusiksi. Eräänä aamuna. Minulla on kamala nälkä! Vittu joku. Miksi syödään? Odota äitiä, niin hän on paljon liavempi kuin minä. Anna mennä sinne. Toivottavasti. Kuka uskaltaa kävellä sillallani? Minä. No. Karri piti sanoa, minä tulevat kanssa sinut.